Terve. Mä oon Lotposen Jussi Oulusta. 32-vuotias urheilija. Mä oon harrastanut jääkiekkoa ja huippu-urheilua 4-vuotiaasta saakka. 2006 menin leikkauttaa urheiluvammaa, jolloin jalasta löytyi pahanlaatuinen syöpä. Siihen syöpään ei ollut muuta hoitoa kuin amputaatio, ja sen takia sitten 2006 joulukuussa multa amputoitiin vasen jalka. Vuoden mittaisen kuntoutusjakson aikana löysin huippu-urheilun ja vammaisurheilun ja innostuin siitä. Siitä asti olen pelannut proteesijääkiekkoa ja edustanut Suomea useissa eri arvokisoissa. Taskussa on muun muassa 2 MM-hopeaa, MM-pronssi ja EM-kulta. Noin vuosi sitten halusin haasteita urheilusaralla lisää ja innostuin paratriatlonista. Paratriatlon on Rio-olympialaji 2016 ja lähdin harjoittelemaan silloin triatlonia tavoitteena Rio-olympialaiset 2016. Triatlonista kiinnostuin sen takia, että se tarjosi mulle tarpeeksi haasteita. Olen tykännyt harjoitella aina kovaa ja paljon, ja triatlonissa sitä vaaditaan. Triatlon lajina vaatii 100% sitoutumista niin minulta kuin myös mun perheeltä. Mun perheeseen kuuluu puoliso ja 2 lasta. Työkseni toimii Oulun invalidiyhdistyksen toiminnanjohtajana. Tällainen projekti ja tällainen sitoutuminen vaatii koko perheeltä 100% tuen. Tällä hetkellä kilpailen Suomessa juoksu- ja triatlonkisoissa ja harjoittelen Oulussa. Ensi kesänä tarkoitus on osallistua EM-kisoihin ja kiertää maailmankappia. Triatlonin harrastaminen näin Oulusta käsin ei ole mitään halpaa hommaa. Pitää olla juoksumatot, sisäpyörät ja välineistö lajissa on kallista. Sen takia yhteistyökumppaneiden ja sinun tukesi on minulle tärkeä. Haluan olla esikuvana kaikille. Vakava sairaus ja vammautuminen ei ole elämän loppu. Haluan esimerkilläni näyttää, että kaikki elämässä on mahdollista, kun on vaan tahtoa. Elän joka päivä unelmaani vammaisurheilijana ja perheenisänä. Tavoitteenani Rio-olympialaiset ja olympiakulta. Riossa nähdään. Se on moro!